Nyt on kevät parhaimmillaan ja on hyvä aika ryhtyä kotipihan puiden ja pensaiden leikkaamiseen. Vähäinenkin leikkaaminen edistää kasvien hyvinvointia ja saa ne tuottamaan hyvän sadon. Useimmat kasvit leikataan mieluiten varhain keväällä ennen silmujen avautumista. Runsaasti mahlaa vuotavat kasvilajit, kuten kirsikka, luumu ja vaahtera, leikataan loppusyksyllä tai varhain kevättalvella. Kuolleet ja sairaat versonokset saa poistaa milloin vain. Kotipuutarhurin työvälineeksi riittää hyvin tällaiset kevyet oksasakset, joilla pystyy helposti leikkaamaan esimerkiksi tästä karviaisesta kuivia oksia. Sitten on tietysti hyvä olla tällaiset vähän suuremmat voimasakset, joilla pystyy leikkaamaan vaikka tästä omenapuusta jo aika suuriakin oksia. Mutta sitten olemassa on tietysti hyvä olla ihan tämmöinen kunnollinen saha, jolla pystyy sitten jo leikkaamaan ne kaikista suurimmatkin oksat. Ja näihin sahoihinhan on sitten saatavilla myöskin niitä jatkovarsia, jolla yltää jo sitten vaikka täältä maasta tonne ylemmäs. Puita ja pensaita kannattaa leikata joka vuosi vähän kerrallaan. Jos leikkaa liikaa, kasvu villiintyy ja tulee vesiversoja. Ne kannattaa poistaa viimeistään kesällä. Pensaiden leikkauksessa perussääntönä voidaan pitää sitä, että kuivat ja vahingoittuneet oksat poistetaan. Ja mikäli pensas on oikein tiivis kasvutavaltaan, niin silloin sitä voidaan harventaa niistä vanhemmista oksista lähtien. Monet pensaat kestää kyllä myöskin alasleikkauksen, mutta useinkaan se ei ole tarpeellinen ja se vie vaan kasvilta turhaa sitä elinvoimaa. Näin hyvällä säällä kannattaa lähteä sinne omalle pihalle leikkaamaan ne puut ja pensaat. Vaikeatahan tämä ei ole, että rohkeasti vaan toimeen. Ja mikäli kaipaat neuvoja, niin me kyllä K-Raudassa autetaan.